Onko muka totta, että osa Hesburgerin hampurilaisista valmistetaan auringon valolla? Mitä seuraavaksi? Ranskalaiset fritataan kuun valossa ja pirtelöt sekoitetaan revontulilla. Häh? Mä oon nyt täällä kupittaa Hesen katolla ottamassa selvää, että mikä homma. Toni! Mitä sä huudat täällä? No aurinkopaneeleja eikä tuulimyllyjä. Totta. No niin, Toni. Onks nämä aurinkopaneelit oikeita vai onks tää joku rekvisiitta? Kyllä ne ihan oikeet on. Me pystytään aurinkovoimalla tekemään 750 000 hampurilaista vuodessa Suomessa. Okei, onks tää tässä ei nyt näytä olevan ihan hirveästi näitä, niin onks tää nyt joku oikea ekoteko vai mikä homma? No ei tässä niin hirveästi ole, mutta me ollaan koko aika lisäämässä niitä uusiin paikkoihin ja saneerattaviin paikkoihin ja tehtaalla meillä on tosi iso voimala. Okei, wow. Pitäisikö mun nyt olla jotenkin vaikuttunut tästä? Mitäs nyt sit, kun Suomi ei oo mikään maailman aurinkoisin maa, niin riittääkö tätä aurinkoenergiaa yhtään mihinkään? No riittää se. Esimerkiksi tässä ravintolassa niin pystytään pitämään tämmöisenä aurinkoisena päivänä osa laitteista päällä. Ja sitten lisäksi käytetään myös tuulivoimaa. Okei, no mutta toisaalta miksi mua kiinnostaisi, millä mun burgeri on lämmitetty? Että onko se auringolla, tuulella vai kiukulla? Et onko tää kuitenkin vaan kuin markkinointikikka nyt sitten? Ei tää ole mikään kikka. Me ollaan tehty näin 20 vuotta ja aluksi tehtiin lämpöä. Tässä on itse asiassa vesipaneeleita ja sitten nykyään tehdään aika pitkälti sähköä. Onko meidän välissä jotain sähköä nyt sitten? Ei taida olla. Homma selkeä. Ensi kertaa. Mä jään varmaan tänne. Kyllä mä uskallan. Mä vaan jään kattoo näitä paneeleita tänne.